Hyvää jouluaattoa, Jokerifanit ja joulukalenterin seuraajat. Se olisi viimeisen luukun aika. Minullakin on tässä hetki aikaa ruvotella ennen kuin lähden jouluaaton kiireisiin. Siellä on monta mielenkiintoista videota tarjolla. Jouluaattona jokaisella on omat perinteensä. Seuraavassa näemme vähän, miten nuo jokeripelaajat viettävät omaa jouluaattoa. Mennään ulkojäälle ja sitten laitetaan saunat päälle ja saunaa ja sieltä sitten hyvät ruuat pöytään ja aika semmoista perinteistä. Sori, oli huono vastaus. Ollut tapana isoveljen kanssa käydä vähän katulätkää pelaamassa siinä päivällä, se on kyllä säilynyt nykypäivin, ja se ehkä näyttää vähän hassulta nykypäivän, kun kaksi aikuista miestä on siinä kadulla, mutta siitä on pidetty kiinni ja varmaan tullaan pitämäänkin. Joulurahajulistus on yleensä käyty katsomassa paikan päällä. Det är väl om det ska vara det Sven, jag har sett att det finns på någon butik, men just juleskum, det är en god, det är inte många som man alltid haft i familjen att det har varit en just en godis just på julen, så det finns den runt julafton och mellan dagarna så är det något som alltid ska finnas hemma, så pappa brukar vara bra på att köpa upp ett par lådor, så det ska alltid finnas juleskum i en skål om man sen vi har varit små. Så det är väl en tradition som jag kommer ihåg. Men i Ruotsissa nyt en viime kolme joulua, että siellä oli pelattiin bingolottoa. Se on Ruotsissa iso juttu, niin se oli ihan hauska. Silloin nuorempana ne tuli käyty jouluaattona niin kuin yksin ulkojäällä. Ja silloin siellä ei ollut ketään. Siellä ei oikeasti ollut ketään. Mä muistan sen, kun siitä nautti, kun meni illalla, kukaan ei liikkunut enää missään ja oli saanut joululahjaksi jotkut uudet hanskat tai mailan tai jonkun kivan pikkujutun ja sit meni testaamaan niitä ulkojäällä. Sen mä muistan, että se oli semmoinen traditio, mikä oli kyllä tosi mukava ja muistan sen vieläkin. Mutta aivan tointi, kunhan nyt vaan jää ja talvi, niin sitä voi kutsua aivan toinniksi. Mutta en mä tiedä, onko se erikoinen, mutta se on ollut joka joulu, jos on vaan lunta ollut maa, sitten mennään niin kuin eka aamulla on menty ulkojäällä ja sit sauna ja siitä menty lumeen, että se vähän ei hypännyt selälleen lumeen, jos vaan lunta on ollut, mutta se on ainut ehkä sellainen, mikä voisi olla sellainen erikoinen. Mennään aina 23. päivä niin kuin vanhemmille, kaikki veljet ja veljen tyttöystävät ja lapset ja YMS. Kaikki mennään sinne 23. päivä ja sitten siinä maistellaan vähän jouluklögiä ja pelataan lautapelejä. Niin se on semmoinen, mitä ollaan tehty monta vuotta. Det är ganska vanligt. Jag brukar alltid köpa något eller hitta på något väldigt konstigt till min syster. Ett år gav jag henne mina gamla hockeybrallor inslagna. Hon var glad och trodde att det var ett stort paket, men det var mina hockeybrallor. Så jag brukar försöka hitta några sådana presenter. Det är väl det mest okonventionella jag har. Olipas siellä hauskoja ja mielenkiintoisia perinteitä tarjolla. Hieman kyllä mietityttää, että pukkia tuo numero 12 touhu, että auttaako se ollenkaan noissa kotiaskareissa vai onko se siellä avannossa koko jouluaato? Pelaajat ovat tänäkin vuonna olleet vahvasti esillä joulukalenterien luukuissa. Kuulemani mukaan siellä on tullut kovissa vähän eri puraa näistä luukkujen tapahtumista. Seuraavaksi näemme vähän, mitä nuo pelaajat ovat mieltä näistä joulukalenterien luukuista tänä vuonna. Paljon keskustelua, ristiriitaisia tunteita. Siellä on käyty vähän kuumanakin. Paljon huumoria myös. No kyllähän se on ollut tosi seurattu sarja taas. Ja varmasti ne, ketkä on ansainnut hiukan rapaa, niin on myös saanut sitä. Mielestäni on ollut oikein hauska. Ja kyllä se myös niin kuin lisää semmoista yhteenkuuluvaisuuden tunnetta täällä kopissa. Oikein mukava. Yksi iso puheenaihe on ollut toi Savin lippis, kun jäi tuonne jonnekin ruokalalle, mihin se jäi. Niin siitä se painettiin villasella niin sanotusti hyvillä kaverisuhteilla, niin se oli aika isot spekulaatiot siitä, että näin ei voi toimia kyllä. Vellulta oli vähän lipsahtanut jotain, että meillä olisi jotain käyty pöydän alla jotain juttuja, että mä olisin antanut anteeksi jotain sakkoja, mutta ei, näin ei ole kyllä oikeasti käynyt, mutta tämä tuli ilmi siinä ja niin siitä keskusteltiin jonkun verran, mutta sekin asia onneksi saatu käytyä läpi. Niin mitä välikysymystä ei ole tullut, eli edelleen olet vallassa? No joo, tällä hetkellä vielä ollaan vallassa, mutta kyllä sieltä aika paljon tuli sanomista muilta, mutta kuitenkin onneksi ollaan vielä vallassa. Nämä, jotka on oikeastaan vähän jäänyt kiinni siellä
kaiken näköistä tempuista, niin on joutunut vähän selittelemään. Ja mun mielestä ne on yllättävän hyvin selitellyt ja perustellut rötökseensä. Eli ei ole sen suurempaa kalabaliikkiä syntynyt? Ei ole mitään. Että Maunula ja toi Lindbom tuossa paini yksi päivä. Mä en tiedä, johtuiko se joulukarantelista, mutta... Esa, te olette kuulemma Lindbomin kanssa paininut tällä. Mikä homma teillä oli? Aa, joo. Lindbom lähti haastaa tuossa vähän... Tää oli... Joo, Lindbom hävisi, mutta nyt se tuli selän takaa. Muuten se olisi hävinnyt tämän case. Kuka tai ketkä on sun mielestä ollut suurimpia tähtiä tämän vuoden kalenterissa? No kyllä varmaan Hänä. Ja ihan syystä, että tota kyllä. Kyllä Hänä pitääkin olla se tähti siinä. Mun mielestä kertoo kaiken se, jos Make käy porukoiden luo syömässä lounasta tuossa noin. Ja oma äiti sanoi, että susta ei taideta paljon tykätä siellä kopissa. Kyllä niitä on tiukasti seurattu ja kaverit laittanut viestiä, mitä sä oikein duunaat siellä. Mutta tota... No, jos joukkueesta pitää valita, niin kai se varmaan menee tuonne Hännikäinen, Turunen, Junttilakin, vaikka hän ei varmaan halua nimensä tässä esille, mutta nostetaan kuitenkin. No, tietenkin jäänyt mieleen toi Stretsin paha olo, mikä on niin kuin ollut pitkään tässä oikeastaan koko joulukuun. Niin kuin, että jos häntä on missään mainittu tai näin, niin on aika niin kuin syvälle mennyt ihoalle, että se on tavallaan harmi nähdä. Myös hyvä, että ollaan nostettu häirikkökaksikko sieltä toiselta puolelta koppiin esille. Ja... Junttilakin on jonkun verran ollut, että toi häirikköhomma ja muuten se, esim. Mutkin suolas, niin sieltä tulee tommosia värejä. En koe, että mulla on osa aika arpaa niin näihin syytöksiin siitä, että olisi jonkunlainen häirikkö. Oletko koettanut jotenkin puhdistaa omaa mainettasi tuolla? No kyllä mä oon silleen, että annetaan tekojen puhua, että en mä niin hirveästi ole jaksanut alkaa niin markomaisesti itkemään ja valittamaan kaikista mahdollisesta. Että lähinnä ollut silleen oma itteni ja eiköhän ne varmaan kauden loppuun mennessä huomaa, että en mä välttämättä olekaan se ykköshäirikkö. Jullella oli jo viime kaudesta jotain tämmöistä häiriköintiä täällä ollut, että mä sit sain vaan Stretchiltä tämmöisen väliaikaisen lempinimen ja nyt se on vähän niinku vaihtunut rooli, mutta ei oo Junttila ihan puhdas pulmonen kyllä näissä hommissa. Hauskahan meillä on ollut ja sinne kotikatsomoihinkin myös vanhemmille tiedoksi, että ihan huumorilla näitä vedetään. Että vaikka niissä aina joku pieni totuuden siemen on, niin kyllä meillä tosi kivaa yhdessä. Ja edelleen niin käydään kaikkien kanssa kyllä lounailla ja vietetään aikaa yhdessä muutenkin kuin hallilla. Että kyllä niin kuin hyvällä fiiliksellä. Kyllä me tykätään Markuksesta tosi paljon, mutta kiva aina vähän antaa siltä. Aamuisin kun tulee hallille ja... tullut tuo joulukalenteri ja tsiikannut sen, niin kyllä siinä on hyvät naurut saatu ja muuta. On yhdistänyt munkin mielestä. Eli edelleen, vaikka siellä pientä eripuraa on, niin hyvässä hengessä joukkueena mennään eteenpäin. Kyllä, ehdottomasti. Sellaisia tarinoita ja hyvähän se on, että on mielipiteitä. Muutama kohdalla kyllä näyttää vähän siltä, että ehkä tuo tuhmuus vei voitoja ja saa nähdä, tuoko pukki laajoja ollenkaan. Loppujen lopuksi näytti kuitenkin positiiviselta ja huumori kuuluu myös jouluun. Jouluna on hyvä katsoa myös tulevaisuuteen. Minulla on jokerikannattajille pieni yllätys, josta voi olla iloa tulevina vuosina. In the 21st century, a weapon will be invented like no other. This weapon will be powerful, versatile, and indestructible. It can't be reasoned with. It can't be bargained with. It will feel no pity, no remorse. No pain, no fear. This weapon will be called the Terminator. I'll be back. Oh! Olipas siinä yllättävä pätkä. Toivottavasti tästä tuli kaikille faneille hyvä mieli.
Nyt se on joulupukinkin aika kiiruttaa illan askareisiin. Kiitos, että seurasitte tätäkin joulukalenteria. Ja oikein hyvää ja rauhallista joulua kaikille jokerikannattajille. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta! Merry Christmas and